No niin, tervetuloa mukaan reissuille Saaristomeren salaisuuksien taa. Ei vaan, lähdettiin ylittää tätä hangoläntistä tästä näin. On tosi hyvä keli. On ei tuule yhtään. Ja täytyy sanoa, että on melkein rasvatyyni. Vähän tällainen pieni jaloittelutauko tässä näin, ihmettelytauko, että mitä tapahtuu. Ja nyt on siis lauantai-ilta ja ajateltiin, että otetaan tää hyvä keli hyödyksi. Mä kuvailen tuossa sitä mukaan, mitä reissu etenee ja näette sitten, miten me mennään ja touhutaan. Nyt on Kaasnesin kautta tankattu ja tultiin tää Sandön saarelle, missä me oltiin viime vuonnakin pari kertaa. Tää on ihan mukava tää luonnonsatama, iso pitkä hiekkaranta ja jos vaan tuuli sattuu hyvin, niin hyvä tuulen suoja. Et viime yönä se ei sattunut niin hyvin, että oli itätuuli, niin tuulee suoraan tähän rantaan. Mutta se mitä mä ajattelin tässä ensin näyttää, niin se, että jos tulee näihin luonnonrantoihin, niin on ihan hyvä olla tuollaiset keulaportaat. Mäkin tein tuollaisen, hommasin tuon tieankan nokaksi kutsutaan, mä en tiedä virallista nimeä, ja sen alle hitsasin kiinni tuollaiset uimaportaat, kasettitikkaat siihen, niin sillä pääsee kätevästi alas. Sitten kun haluu rantaa, niin toi kumilenkki auki ja kasettitikkaat täältä ulos. Noin. Nyt kun tässä on paino keulassa, ne menee veteen, mutta silloin kun ei ollenkaan painoa, niin ne on vedenpinnan tasolle. Tätä tapauksessa tästä pääsisi ylös vaikka uidessakin. Tämä on ihan kätsu. Pääsee jo huonompi kuin tonnekin alas. Nyt on toi sen verran kova myräkkä, että me ajateltiin pysyä tässä saaren takana piilossa tää vuorokaus ainakin ja jatketaan sitten johonkin muualle tästä huomenna tai ylihuomenna. Katsotaan kelien mukaan vähän ja vielä tiedä, lähdetäänkö suoraan ulkokautta vai mennäänkö oikeasti sisäkautta, että käydään tuolla Paraisilla ja Nauvossa ja niin poispäin. Mä näytän vähän minkälaiset aallot tuolla on, niin näette miksi me jäädään tähän vähän pitää lomaa. Reissun kolmas päivä, mennään just ottaa naruja irti ja laitetaan koneet käyntiin ja ankkuri ylös, niin päästään liikenteeseen. Lähdetään tästä Sandön saaresta kohti Björköötä tuolla Jurmon, onko se nyt sitten pohjoispuoli, jossain siinä niin Jurmon vieressä. Ja siinä ollaan varmaan yö ainakin ja katsotaan vähän ennusteita, että milloin kannattaa lähteä pomppimaan sitten siinä kihdin yli tässä viikolla ja näin poispäin. Mut joo, laittas mylly käyntiin ja lähdetään ajelemaan. Tuo kyytiin vaan. Puolivälissä matkaa Björköön saarelle ja katsotaan, tässä on muutama isompi aukee vielä ennen kuin ollaan siellä. Vaikka navakka tuuli on paljon kovempaa kuin odotettiin. Hyvin menee kun näin sukset.
päästiin tähän ihmisten suosimaan Björkön saareen vihdoin. Ja ollaan vaan vähän väärällä puolella, kun siellä oli melkoisen paljon veneitä siellä Björkön satamassa. Ja saas nähdä, ollaanko me tässä yö, että toi on toi kivipohja tässä, ne ankkuri. Kyllä se kolistelee tulemaan siellä kivien välissä, mutta katsotaan nyt, jos vaan ottaa reilusti ulos yöksyt, miten tässä käy. Joo, semmonen paikka. Ja oli tosiaan vähän merenkäynti. Mä en nyt kattonut yhtään paljon se tuuli tuossa päivällä koeltiin, mutta ihan tarpeeksi. Jaaha, ja Björkössä ollaan. Ja vähän käppäillä. Tuossa on mun takana 11-metrinen masto tuossa kallion juuressa ja murina on tuolla alhaalla. Todettiin tuossa ensimmäisen kosteikon kohdalla, että ei me nyt lähdetä kiertää saarta. Katseltiin tuosta vaan kalliolta maisemia. Nyt mennään takas kohti venettä ja katselee, mitä sääukko näyttää. Ja sitten Aalskär. Täällä on museotykkiä ja kaikkea vanhaa sotatoimintaa ja liikennemerkit täällä keskellä metsää. Valmistaudu pysähtymään ohituskieltä. Se ei ole itse paikalla täällä. Ja siinä on 152 tai 6 tuumainen Aalskärin tykki. Melkoinen mörssäri. Vähän skaalaksi. Sinne on hitsattu tulppa. Eikö näytä kovin järeltä hitsaamiselta? Tää on tää ammus aika kookas, kun miettii, että tällainen pötkö lähtee kiitää tonne noin. Ai joo, se oikein hyllys. Semmonen on Aalskärin. Katsotaan vielä, jos mennään tuonne bunkkeriin pyöriin. Tarvii vaan hakea fikkarit tuolta veneestä, niin näkee jotain. Mutta tykki siinä ja näköalapaikka tässä ja seuraavaksi Ahvenanmaa. Semmonen saari. Tällä kertaa sitten seuraavaksi ajellaan tuonne Sottungaa tankkaamaan. Ollaan tässä kivasti kylkiparkissa ja tää on tällainen tilaussatama tässä. Että pitää soittaa ja varata paikka.
varata paikka tästä laiturista, että tämä on yksityislaituri, mutta hyvä, hyvä, että on laituri, nimittäin tämä on aika tuulinen paikka. Ja. Mut lähdetään jatkaa matkaa. Kannatti odottaa pari tuntia. Nyt voi mennä täällä ulkoväylällä hanat kaakossa. Ei me mennä hanat kaakossa, me mennään vaan mukavaa matkalautia 25 solmuun ja trimmit ylhäällä. Horisontti, se ei kyllä näy mitään. Nopein pitstoppi Sottungassa, tankataan. Meillä on pyöreästi puoli tankkiä, mutta mä laitan sinne nyt lisää jonkun verran, ettei tarvi heti tankata sitten, jos ei löydy polttoainetta sopivasti. Pitstoppi. 75 litraa dieseliä ja lompakko kiittää. Oli pieni skava Finlinesin kanssa tossa äsken. Käytiin tankkaa siis Sottungassa, niin se kerkesi meidän ohi ja siitä piti sisämutkassa vähän oikoon, niin me päästiin kuittaamaan toi. Kauheet kierteet sen takana.